ehkä se oli tietynlainen kasvun paikka myös urheilijana, koko olympiaadi siinä, että menestyy, sitten vähän rämmitään. Ja siinä olympiakomitea kaikessa viisaudessa on sitten pudotti vielä apurahalta, eli siinä ainakin muut pistettiin taloudellisesti tosi tiukalle. Ja... Marko Yliannuksela, olympiabronssia maailmanmestaruuden jatkeeksi. Jännitti kyllä varmaan enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Viimeinen tilaisuus ratkaisee kaikki, ottaa onko meillä mitään. Kravatti otteeksi kääntää Manukia, mutta sitten meneekö Yliannuksela päälle tästä tilanteesta? Sanoin silloin ja sanon edelleen 12 vuotta myöhemmin, että se kyllä kulmenoitu koko ottelu tuohon tilanteeseen. Että viittavalle taju pois ja kieli halki. Ja, että se oli tosissaan tiukka paikka.